Ei ihan niin vanhalta, Jyri. Minut on Oi, se näyttää erittäin hienolta. Valt, minusta tulisi upea kuningatar. Istuskelisin päivät pitkät ja seisin niin paljon jäätelyä kuin haluan. Sinä ja Pipsa olette nyt näköjään kuninkaallisia ja voitte saada aivan mitä haluatte. Haluaisitteko jotakin teidän majesteettinne? Kyllä, me haluamme jäätelyä, kiitos. Totta kai, kuningatar Pipsa. Mm. Tämä jäätelö on herkullista. Lisää kiitos. Tykkään olla kuningatar. Oho, oho. Sinusta tulisi varmasti upea kuningatar Pipsa. Mm -hmm. oho. <totolaan> Mennään tänne päin. Katso, Jyri! Se on valtava dinosaurus! Dinotaulu! Kyllä, Jyri! Se on oikea dinosaurus. Se eli monta, monta vuotta sitten. <tos> Dinotaulu! taulu. <coughs> <tulua> ah, älä anna syppätä, pitkä! <tulua> ah, älä anna syppäättä pitkäen! Hei! Kuuletko, Juri? Täällä! Juri on näköjään löytänyt suosikkihuoneensa. <tulua> Ah, tervetuloa, tervetuloa! Lähdettekö mukaani kuumatkalle? Hyvätkää rakettijunan kyytiin! Herra Jänis on matkaopas. Hän tietää paljon universumista. Menemmekö todella kuuhun? Ei, Pipsa, se on vain leikkiä. Juuri niin, Pipsa, se on vain leikkikuu. Kaikki matkustajat! Pitäkää kiinni istuimistanne! Lähdemme ihan pian! Kolme, kaksi, yksi, lähtölaukaisu! No niin! Tietääkö kukaan, mitä nämä katosta roikkuvat esineet ovat? Ovatko ne planeettoja? Aivan! Tiedättekö planeettojen nimet? Öö, mm, entä oikeastaan? Hei, minä tiedän yhden! Maa! Erittäin hyvä isäpossu. Tämä on Maa. Sitten on Venus, Mars, Neptunus. Mikä tuo on? Aa, tämä on satelliitti. Satelliit lentävät ympäri maailman, jotta TV ja internet toimivat. Niinkö? Mutta miten ne tekevät sen? Se on taikuutta. Ja nyt olemme päässeet loppuun. Poistukaa raketista ja jatkakaa seuraavaan huoneeseen, missä näette kuun. Tervetuloa kuuhun. Painovoima kuussa on paljon heikompi, joten voimme hypätä paljon korkeammalle. Kuussa on vähemmän painovoimaa kuin maassa, joten tunnet olosi kevyemmäksi ja voit hypätä korkeammalle. Kokeilkaa, vyöt kiinni ja hypätkää ylös. On ihana päivä katsella hienoja maisemia ylhäältä kuuma ilmapallosta. Kyllä, kiitos. No hei, pikkuinen lintu mitä sinä teet täällä? Onko se tullut laulamaan laulun meille? En tiedä. Oletko pikkuinen lintu? Chirp, chirp. Hei sitten pikkuinen lintu, tule katsomaan meitä pian. Oi, Perhonen! Se on niin nätti! Seurataan sitä! meidät kuuma taivaalle. Tai voimme seurata metsäpolkua. Voi ei, roskaa on joka puolella. Ehkä sinun pitäisi auttaa pipsaa siivoamaan metsää. Voi ei, maassa on roskia. Meidän pitäisi laittaa ne roskakoriin. Säimpä sen. Hienosti tehty. Jos jokainen tekee osansa, on helppo pitää metsä siistinä. Kenen jälkiä nämä ovat? Saamme selville, jos seuraamme niitä. Too Anthasia! Masitko, eläimen? Äiti ja isäpossu sekä Jyri ovat tulleet viettämään ihanaa eväsretkeä metsään. <tum> <tum> Miten ihana päivä lähteä eväsretkelle metsään? Etsitäänpä kiva paikka, johon istua nauttimaan lounasta. Mentäisinkö tuohon suuntaan? Tämä paikka näyttää aika sopivalta, eikö? Sanko korin, isäpossu? Ai, mm, totta kai. Mikä hätänä, isäpossu? Naamasi punoittaa. Minä mm, taisin jättää eväskorin autoon. Voi ei, sitten meidän on haettava se. Ehkä sinä ja Pipsa voisitte palata autolle ja tuoda korin. Totta kai, äiti. Palaamme hetkessä. Isäpossu on jättänyt Eväskorin autoon. Sinun on palattava autolle hakemaan se. Mennään takaisin autolle ja otetaan Eväskori. Tässä on kori. Tuoksuu herkulliselta. Kiitos teille. Istutaanpa nyt alas. Hups, taidan olla hieman nälkäinen. Hyvin toimittu. Tuit eväskorin takaisin. Ja nyt Pipsan perhe voi nauttia herkullista lounasta metsässä. Tämä menee tähän, ja tämä tähän, ja... Voila! <tuhu> Nämä voileivät ovat herkullisia, isäpossu. Kyllä, isä. No mutta kiitos. Entäpä sinä? Pidätkö sinä niistä? Mikä se oli? Ankkoja, mitä te täällä teette? Onko teilläkin nälkä? Äiti, voimmeko antaa niille ruokaa? voisimme mutta vain isän voileipä on jäljellä ai isä isä meidän on annettava niille ruokaa hyvä on kas tässä teille ankat